21. prikaati, jota kutsuttiin Ventti-prikaatiksi, perustettiin 6.12.1943. Prikaati siirtyi helmikuussa 1944 Vansjärven lohkolle etulinjaan, jossa prikaatin pataljonat olivat 20. kesäkuuta saakka. Prikaatin runkona oli IR-101, joka oli perustettu huhtikuussa 1942 silloisten 20. ja 21. prikaatin miehistä. Uuteen 21. prikaatiin liitettiin erillispataljona 24, jalkaväkirykmentit 5, 54 ja IR-56 sekä kevyt patteristo 21 ja raskas patteristo 41. Kesäkuussa prikaatille alistettuna oli IR-33 ja se siirtyi heinäkuun alussa Suojärven alueelle. Sen tilalle tuli Loimolassa ollut rajajääkäripataljona 5. Prikaatin komandiaksi määrättiin joulukuussa 1943 jalkaväkirykmentti 6. komentaja Eversti Torvald Ekman. Prikaatin miesvahvuus perääntymisvaiheen alussa kesäkuussa 1944 oli noin 7000 miestä. Vansjärven alueella prikaatia vastassa olivat Neuvostoliiton 32 armeijakuntaan kuuluvat 176 divisioona, 289 divisioona ja 313 divisioona. Hyökkäävän osaston miesvahvuus oli kesäkuussa 1944 noin 15-20 000 miestä. 21. prikaatin joukko-osastot määrättiin vetäytymään Vansjärven etulinjasta 20. kesäkuuta 1944 alkaen. Ja viimeiset osastot jättivät etulinjan asemat illalla 21. kesäkuuta. Perääntymisvaiheen alussa 4. pataljonasta karkasi kymmeniä miehiä Karhumäen suuntaan. Prikaatin ensimmäinen viivytysasema oli Karhumäki-Malu välisellä alueella ja siellä prikaatin pataljonat olivat 21. ja 23. kesäkuuta välisen ajan. 21. kesäkuuta prikaatin pataljonat perääntyivät Chopina Savujärvi-linjalle. Jalkaväkirykmentti 33, joka oli etulinjassa Povenssassa, vetäytyi Povenssan alueelta 20. kesäkuuta Karhumäkeen ja sieltä 25. kesäkuuta Chopinaan ja 26. kesäkuuta Kontiovaaraan saakka. Prikaatin ensimmäinen pataljona vetäytyi ensimmäisen päivän aikana Sahajärvelle ja 22. kesäkuuta Savujärven kylään ja siirtyi sieltä 24. kesäkuuta Kumsan kylään. Toinen pataljona vetäytyi Vansjärveltä 21. kesäkuuta Sarajärvelle, jossa se asettui puolustukseen. Pataljona lähti perääntymään Sarajärveltä 24. kesäkuuta ensin Plakkovaaraan ja sieltä edelleen 25. kesäkuuta Puujärvelle saakka. Kolmas pataljona vetäytyi 21. kesäkuuta Osterjoen länsirannalle ja perääntyi niistä asemista 25. kesäkuuta Mäntyselkään. Neljäs pataljona, johon oli sijoitettu sotapelkuruudesta ja muista rikoksista tuomittuja miehiä, vetäytyi 20. kesäkuuta Kumsajoen vartta Kontiovaaraan ja sieltä edelleen Chopinaan. Marssin aikana pataljonan miehistä puolet kärsivät eriastaisista marssivammoista. Pataljona perääntyi Kontiovaaran kylään 26. kesäkuuta ja saapui seuraavana aamuna Puujärven alueelle. Prikaati oli puolustuksessa Chopina Savujärven linjalla aina 27. kesäkuuta saakka ja lähti sieltä perääntymään Semsvaaraan ja Mäntyselän kautta Juustjärvelle ja Sotjärven alueelle. Prikaatin joukko-osastot vetäytyivät 5. heinäkuuta Miinevaaran kylän alueelle ja sieltä 8. heinäkuuta edelleen maanteilinjalle Valasmo, Porasjärvi, Kuutamolahti. Tässä vaiheessa 21. prikaati sai Loimolan alueella olleen rajajääkäripataljona 5 miehet avuksi
Valasmon alueen puolustukseen sekä kevytpatteriston 21 patteriston. Porajärveltä Kuutamollahan suunnalle siirrettiin 4. pataljona, 2. ja 3. pataljona jäi Porajärven maasto ja 1. pataljona sijoitettiin rajamiesten linjalle Valasmoon. 12. ja 13. heinäkuuta rajajakerin pataljona ja 1. pataljona vetäytyivät vanhan rajan lähelle Numasjärvelle. 2. ja 3. pataljona vetäytyi samaan aikaan Hengenvaara ja 4. pataljona joutui perääntymään Kuutamolahdesta vasta 16. heinäkuuta Ilomantsin alueelle. Samana päivänä koko prikaati vetäytyi vanhalle rajalle Ilomantsin Livusvaara Mekrivä-järvi väliselle alueelle. Mekrissä suomalaisosastoa vastaan hyökkäsi Puna-armeijan IR-1046 osasto ja suomalaiset joutuivat perääntymään Mekristä Korkeavaaran kautta Livusvaaran kylään. Näissä taistelussa 21. prikaati menetti 46 miestä kaatuneena ja 29 miestä kadonneena. Osa kadonneista jäi haavoittuneena vihollisen valtaamalle alueelle. Heinäkuun 15. päivä rajajääkäripataljona 5 määrättiin siirtymään Valasvon alueelta Tolvajärven alueelle. Ja näin 21. prikaatin etelän puoli jää avoimeksi. Tämän jälkeen prikaati vetäytyi Ilomantsin Livusvaaran alueelle vihollisjoukkojen painostaessa suomalaisia Hengenvaaran ja Porajärven suunnalta. Livusvaaran Mekri, Korkeavaara ja Livusvaaran kylän ympäristö joutui vihollisen raskaan tykistö- ja raketinheitintulen keskittämiksi. Samalla 28.9. divisiona pyrkii motittamaan suomalaiset ensin 17. ja 18. heinäkuuta Mekrissä ja Korkeavaaralla ja seuraavina päivinä Livusvaaran ja Ontronvaaran länsipuolaisella tiealueella. Neuvostoliiton 32. armeijakunta lähetti IR-1048 joukosta noin 500 miestä käsittävän osaston Livusvaaran Puolismaantien pohjoispuolen kautta Ontronvaaran länsipuolelle. Osasto sai muodostettua maantien Saarijärvi ja Ontronvaaran väliseltä purolinjalta kaataen puita tielle ja kaivamalla tieympäristön vahvat asemat. Näin Ontronvaaran ja Livusvaaran väliselle alueelle jäävät mottiin 21. prikaatin pataljoonat lukuun ottamatta 4. pataljoonaa ja samoin kevyt patteristo 21 ja raskas patteristo 41. Heinäkuun 21. päivä patteristot yrittivät aukaista perääntymistä auki ampumalla tykeillä murustettuun kohtaan, mutta tässä vaiheessa vihollispataljona teki hyökkäyksen patteriston alueelle Ontronvaaraan. Raskas patteristo 41 joutui jättämään kaikki tykit ja ajoneuvot Ontronvaaran maastoon, mutta sai sytytetty osan ajoneuvosta palaamaan ja muutama tykki kerittiin tuhota ennen kuin tykkimiehet pakenivat tien eteläpuolen metsien kautta Kuolisman alueelle. Tässä vaiheessa ilmoitettiin 21. prikaatin komentajalle Everst Ekmanille, että yksi vihollispataljona oli etenemässä Kuolismaan Lehmivaaran alueelle. Kuultuaan tämän, Everst Ekman käski Sulkulammen alueelle perääntynyttä 4. pataljonaa siirtymään välittömästi Kuolismaahan ja estämään vihollispataljoonaa sulkemasta 21. prikaatin vetäytymistä Ilomantsiin. Samalla 21. prikaatin joukot alkoivat perääntyä Livusvaaran alueelta Leppäsenahon ja Kuttivaaran kautta Kuolismaahan, jonne ne saapuvat seuraavan aamuun mennessä. 21. prikaatin joukosta kaatui Livusvaaran ympäristössä 41 miestä ja 58 miestä katosi. Kadonneista tehtiin kuulustelupöytäkirjat ja niiden perusteella osa kadonneista kaatui taistelussa ja osa jäi haavoittuneena vihollisen käsiin. Tumasjärven, Korkeavaaran ja Livusvaaran alueelta karkasi prikaatista kymmeniä miehiä ja osa paineista löydettiin myöhemmin takalinjoilta. Osa kadonneista miehistä jäi kuitenkin kadoksi.
Tumasjärvelle ja Korkeavarassa karkasivat muun muassa kevytpatteriston tykkimiehet Linna, Ojala, Tuominen ja Vuori. Perääntyminen jatkui Kuolismaasta 22. heinäkuuta Miikkulanvaaralle ja sieltä edelleen Lutikkavaaran, Louhivaaran ja Lepävaaran alueelle. Vihollisen hyökkäys jatkui ja 21. prikaati perääntyi 25. heinäkuuta mennessä linjalle Koitajoki, Kiitsanlampi, Luovenjärvi, Ilajanjärvi ja Niemijärvi. Neuvostoliiton 176 ja 229 divisionat hyökkäsivät Ilomantsiin kiivaina ja uhkana oli se, että Ilomantsin kirkonkylä menetetään neuvostojoukolle. Tämän vuoksi Piivurinlahdelta tuotiin pikavauhtia Ilomantsin ratsuväkiprikaati ja Ruhajärveltä lähetettiin Ilomantsin osastopartio. Ilomantsin alueen komentajaksi määrättiin heinäkuun 26. päivänä kenraalimajori Erkki Rappana ja samalla osasto nimettiin ryhmä Rappanaksi. Ryhmä Rappana oli keskitetty kokonaisuudessa Ilomantsin alueelle heinäkuun lopussa ja se hyökkäsi 31. heinäkuuta alkaen kaksipuolisella saarastuksella Ilomantsin tulta neuvostodivisioonia vastaan. Divisioonat saatiin Mottiin, Velivaran, Lehmivaran sekä Lutikkavaran alueelle. Elokuun alkupäivinä osa vihollisdivisioonista saatiin tuhottua edellä mainitulle alueelle. Motit purkautuvat kuitenkin 90. elokuuta 1944 ja Ilomantsin puolustus jäi sodan loppuun saakka linjalle Louhivaara, Lutikkavaara, Lehmivaara, Velivaara. Ilomantsissa suomalaiset kärsivät 19.7.–20.9.1944 noin. Ilomantsissa kaatui 550 suomalaista ja 125 suomalaista sotilasta katosi. Neuvostoliitto menetti Ilomantsissa noin 5000 sotilasta, heistä kaatuneena noin 1500 miestä ja kadonneita oli useita satoja. Moskovassa solmitun rauhan jälkeen suomalaiset sotilaat vetäytyivät Itä-Ilomantsista nykyisen rajan länsipuolelle. Ilomantsin taistelu oli jatkosodan viimeinen torjuntavoitto ja sillä estettiin Neuvostoliiton eteneminen Ilomantsista pidemmälle Sisä-Suomeen. Thank you.